Ai aldaags verratanut. Okei. No. Ai niin, että me voidaan voittaa. Tämähän on ihan eri asia. Miksi tossa nyt ollut? Tänään oli joku pikku sun pelottava asia, mutta mä olen hyppingit palkat ja siklaudalle. Näin tyttöstä, entä taion? Sulla on raippa kädessä, kun en mä voi oikoa. Sitten tämmönen itsestä aina siinä kello tapana seihättä. Okserille! Jee! Jee! Wompla! Niissä saa aina hetän hypyn. No Anjo, tää yksestä ainakin vielä. Anjo, onhan näitä 8 hussista. Täältä näin tämmönen tää ykkösestä, heiku 7 on. Sitten pelottavat puolet.